Tuo vanha sodan käynyt hieno mies. Niin paljon tästä elämästä ties. Hei Marko Maunuksella, Roppakaupalla onnea. Sun esittämässä kappale jouluiltana voitti Jouluradion joululaulukilpailun. Millä fiiliksi? No ihan uskomaton fiilis. Mä olin jo ihan liekässä, kun me päästiin finaaliin siitä. Kappaleen määrä oli niin valtava iso, että se oli mahtava niin kuin kunniaosoitus sitä kappaletta kohtaan se finaalin pääsy. Ja totta kai nyt, kun yleisö on äänestänyt voittajan, niin täytyy olla kyllä niin kuin nöyrin mieli yleisöä kohtaan. Fiilis on aika huikea. Tämä kappale oli Sana Mustosen sanoitus ja siinä lauletaan muun muassa sodan käyneestä hienosta miehestä. Kuinka paljon, Marko, tämä laulu on myös sun tarinaa? No on se omalla laillaan omaakin tarinaa, koska mun molemmat isoisät on asunut ihan mua lähellä, niin ne on sillain niin kuin tullut tutuksi siinä lapsuudessa ja paljon heidän kanssa on niin kuin ollut tekemisissä ja muistan niitä tarinoita, mitä ne on kertonut osittain. Silloin ne oli niin pienet, sitä ei niin kuin vielä jotenkin niitä tarinoita ei niin kuin rekisterinyt niin tarkasti, että kunhan tuo nyt tuossa höpöttää, mutta nykyään niin kuin arvostaa niitä tarinoita vielä paljon enemmän. Kyllä sitten tavallaan on niin kuin oma tarina. Hän seikkailuihin suuriin minut vei. Nyt niitä tarinoita enää kukaan kerro ei. Kukaan kerro ei. Tähän asti tämä kappale on radiossa soinut ainoastaan Jouluradiossa, mutta sä oot myös esittänyt sitä sun käynnissä olevalla joululaulukiertueella. Millaisen vastaanoton tämä kappale on saanut? Ihan tosi hyvän, että monihan se on kuullut siellä, niin kuin tuolla kun kirkoissa on esitetty sitä kappaletta, niin moni on kuullut sen niin kuin ihan ensimmäistä kertaa siellä. Ja semmoinen reaktio, että jos ihmiset rupeaa pyyhkiin niin kuin silmäkulmiansa sen laulun aikana, jos kuulee ensimmäistä kertaa jonkun laulun ja sitten se menee heti perille niin syvälle, että sieltä tulee ne omat muistot mieleen niistä omista isovanhemmista ja omista läheisistä ihmisistä, niin se on se niin kuin välitön palaute siinä laulun aikana jo, että se toimii se laulu. Sitten ihmiset on tullut ihan kyllä runsain määrin niin kuin konseptien jälkeen kertomaan, että tosi mahtava laulu. Vielä lopuksi Marko Maunuksella, millainen on keikkamiehen tie jouluun 2012? Mitä sulle tulee tapahtumaan? No tietenkin yritetään sitä normiperhejouluakin rakentaa tässä keikkojen ohella, että tehdään 22. päivään asti keikkaa ja sitten joulupyhät rauhoitutaan, mutta että tällaista aika kiireistä aikaa, että mennään paikasta toiseen koko ajan. Mutta sitten yritetään joulu rauhoittua perheen kanssa.